Markkinoilla koettiin taas uusi virstanpylväs viime viikolla, kun öljyn hinta tippui alle nollan, eli jopa miinus 40 dollarin barrelilta. Tämä ei kuitenkaan kuvasta ihan oikeaa tilannetta öljymarkkinoilla, sillä kyseessä oli vain toukokuun futurin erääntyminen. Mutta huolestuttava tämä liike on kuitenkin, koska se kertoo siitä, miten öljyvarastot ympäri maailmaa ja erityisesti USA:ssa on lähellä täyttyä kokonaan. Ja tämä täyttyminen on seurausta siitä, että öljyn kysyntä on romahtanut viime aikoina jopa 25-30%. Ja syynä tähän on se, että koronaepidemian suitsimiseksi asetetut rajoitukset on sitten lopettanut kansainvälisen lentoliikenteen lähes kokonaan, ja autoliikennekin on vähentynyt, kun ihmiset ei käy työpaikalla. Eli seurauksena bensiinin ja dieselin kysyntä on sitten romahtanut. Ja samaan aikaan sitten Saudi-Arabia ja Venäjä on tuottanut ennätysmäärät öljyä, kun se OPECin aikaisempi tuotannonleikkaussopimus kariutui. Eli varastot täyttyy joka päivä ja tilanne on äärimmäisen huolestuttava. Ja kun tämä futuri erääntyy, niin silloin tavallaan on pakko ottaa se öljy fyysisesti vastaan. Ja jos ei ole säiliötä, niin silloin se futuri on pakko myydä hintaan mihin hyvänsä. No, tilanne on nyt hieman helpottunut, on taas jo kesäkuun futuri esillä, mutta markkinatilanne tulee säilymään varmasti vaikeana koko kuukauden. Pientä helpotusta on tulossa kuitenkin, kun toukokuun alussa OPEC-maat ja Venäjä aloittaa uudet tuotannon leikkaukset, eli tuotanto vähenee 10%. Samaan aikaan Kiina elpyy koko ajan ja siellä kysyntä hieman lisääntyy. Mutta tämäkään ei tietenkään riitä, vaan nyt odotetaan, että USA:n öljyntuottajat leikkaa reilusti tuotantoaan. Tämä on hieman vaikeaa, koska öljyntuottajat siellä on yksityisiä yrityksiä. Ja jollain tavalla nyt odotetaankin, että USA:n liittovaltio tulee sitten tähän apuun jollain tukipaketilla. Pidemmällä aikavälillä tietysti mikään muu ei auta kuin, että rajoitukset täytyy poistaa ja kysynnän pitää elpyä. Mikäli tämä hinta pysyy näin matalalla todella pitkään tai vielä useita kuukausia, niin se johtaa väistämättä öljyyhtiöiden konkursseihin ja investoinnit menee jäihin. Keskipitkällä aikavälillä tämä voisi sitten tarkoittaa sitä, että öljys nähtäisi jopa uusi hintapiikki sitten, kun kysyntä on normalisoitunut, mutta tarjonta supistunut. Ja tämä on varmaankin se ajatuskulku, mikä Saudi-Arabiassa on tässä ollut vallalla, eli siellä odotetaan, että korkeamman tuotantokustannuksen maissa, kuten Yhdysvalloissa, leikataan tuotantoa pysyvästi.